huomenta. This is my day. No niin, morjesta vaan. Eli tosiaan nyt on lauantai ja tänäänkin tarkoitus treenailla. Ja mä jossain vaiheessa tuolta somen puolelta sitä kyselin, että mitä ihmiset haluaisi, että mä kuvaisin ja laittaisin, niin sieltä tuli tätä tämmöistä My Day-tyyppistä pari otteeseen. Ja ajattelin, että tänään on kuvaaja mukana, niin nyt saadaan sitten sitä materiaalia. Ja meillä on lauantaisi ollut tämmöinen herkkupäivä muutamaa. Sellainen suht siistin pyri pitämään tuomaan ruokavalioni, mutta just lauantaisi mutsut saa vähän viikonloppukarkkeja ja itteen tosta karamellista niin välitä. Mulla on noita omia paheita ja mä kuvailen niitä sit tänään, mitä tulee tässä syötyä. Ja mun mukaan tulee tänään treenaamaan vanha kilpailija. Ollut nyt useamman vuoden sivus. Hän on yksityisyrittäjäksi ja tykkää työstä niin paljon, että 24/7 vääntää siellä. Ajattelee sillä, että jos paluu kilpakentille tällä kaudella ja onkin ilmoittautunut on kalotivahvin kisaa. Siinä sitten ruvetaan pikkuhiljaa treenaamaan ja katsotaan, että onko se miehestä enää mitään jäljellä. Matkaa. Tulee hyvää materiaalia tähän My Day-jaksolle, kun tällainen suuren perheen isänä, 4 lasta ja siihen kaikki niiden harrastukset, kaikki ylipäätään kaikki toiminta ja se on väliä noiden aikataulujen suunnitteleminen, niin se on semmoista, että vaikka niitä kuin suunnittelee, niin ei tahdo pysyä siinä aikataulussa. Usein muksut soittaa, että niillä on joku polkupyörä lukoavain hukas ja fillari on tuolle, tuuks hakee pyörät. No nyt tällä kertaa ei oo muksut, mut sit on tuo oma isä. Sillä on aina joku projekti menossa. Tai useampia projekteja samaan aikaan. Mulla on kaikki nämä vuodet, mitä tässä tätä punttisalia ja voimailua harrastanut, niin se on aina jaksanut vinoilta tää, että tää ei oo sitä työvoimaa, ettei oo mitään hyötyä. Et ihan turhaan niin ikään nostelee se paikat hajoa, eikä siinä oo mitään. Mut kaappas kummaa. Siellä mies jotain kaappeja hakemas itsellesi ja ei jaksa kantaa niitä. No kuulemma jossain kerrostalossa, jossain tietysti varmaan ylin kerros, pitäisi saada rappusia pitkä, ei mahdu hissiin, niin ne sais käydä kantaa sieltä alas. Niin isä muisti poikaa, se soitti vaan, että jos tuut vähän jeesaamaan, niin saadaan nää pois. Että hän ei saa näitä millään kannettua, että hän on nää ostanut täällä jo. No niin, alkulämmittelyt tehty, päästä illalla salilleksi. Niin joo, homma hoi. Sprinteri täynnä tavaraa. Joo. Ei mitään, se on meidän äijä, se järjestää, ei meillä ole kiva ohjelma. Ajatuksen olisi tänään, että aloitetaan etukyykyllä, tehdään sille ensin vähän lämpöä tuohon pohjaan, saadaan paikat lämpimäksi. Sitten sen jälkeen me voitaisiin tukki alkaa nostelee. Otetaan tukilla, katsotaan vähän missä se menee. Kumpikaan ei ole nyt sitä pitkään aikaa tehnyt, että mullakin on ollut peruskuntotreeniä tuossa. Ja sitten voitaisiin vetää vähän kelkkaa ja katsotaan sitten vielä vähän mitä paukkuja jää. Sillain, niistä ainakin aloitellaan. Joku terävä kakkonen vaan yrität hakea sille. Haet vaan se keskusta tosta. Sit se kaulaa vasten. Niin sit vaan nostaa tuo, että sä saat olkapää täältä. Ja sit toinen vaan. Pidät näin sormet vähän sitä. Saat se sieltä vaan. Sillä että se painaa siinä kurkkuun. Ja lantio on vaan irrotat, työnnät se sieltä ylös. Ja sit piukka ja kyynärpäät ylös. Jes, hyvä. Toinen vielä samanlainen. Hyvä. Jes, just tollain. Hyvä.
Tässä on tuo tukki painaa tyhjänä. Se oli se joku 78 piste jotain. Nyt kun siinä on nuo hilutti, se on se 80. Tää on vähän raa kokoinen sillai lämmittelypainoksi, mut. Ykkönen vaan. Hyvä kääntö sieltä rintaa vasten. Hyvä ja jalkoja töihin. Jaloilla potku. Hyvä, jes, hyvä. Se oli siinä. Ja jalat töihin sinne. Potkua sieltä jaloista. Jes, just tollain. Hyvä. Hyvä. Ensimmäisellä tuotantokaudella, kun aloiteltiin näitä kuvaamaan, niin oli kans se, että katsoo vähän tää lajimaksimit, missä ne menee. Ja jos mä nyt oikein muistan, niin silloin näihin aikoihin niin se tukki, niin olisiko se ollut se 125 kiloa silloin se ykkönen, kun tuli. Niin nyt siinä on 130, että jos tämän perusteella nyt kun sitä tukkia ei ole tehnyt ja tulee 130, niin tarkoittaa sitä, että eteenpäin on menty ja video voidaan julkaista. Mutta se onkin sitten toinen juttu, jos se tuu, kun kehitellään sitten jotain muita lajeja. Nyt pois sitten. No niin. Kunnolla sitten. Paketti piukaksi. Hyvä kääntö sieltä. Ja sitten jalkoja töihin. Jalkoja töihin ja potkuu sieltä. Ja ylös! Ylös rosti vaan. Hyvä. Yes. Hyvä. Hyvä. Lyödään tuo naru tohon ja vedetään kelkkaa tosta sitten. Vastataan kelkkaa painoa ja istutaan tuossa seinässä. Jes, vaan kun oot valmis. Kunnon vetäjä vaan. Hyvä. Jes, kelaa. Hyvä, kelaa. Vetäjä vaan. Hyvä. Mennä vaan. Lisää tulee. Hyvä. Tulee. Jes. Hyvä. Painoa ainakin ihan sopivaa tuossa. Tää oli hyvä heittää tuo 105 kiloa, kun tuo hiekkasäkki on, niin hyvä heittää se tuohon päälle vielä, niin teki siihen hyvän lisä. Vedetään nyt pari kierrosta tätä, niin taas saa kroppa uut ärsykettä ja se joutuu miettimään, mitä nyt taas, kun taas kiusataan. Repii. Löysä pois sieltä. Ja sit kunnolla kiinni ja sit menoks. Noniin, viimeinen on. Saa vetää sitten. Hyvä. Vedä. Hyvä. Nyt vetoja vaan. Jalat töihin. Vedä. Hyvä. Lisää vaan. Hyvä. Vielä vaan. Ja mennä vaan. Jes, vieläkin tulee. Hyvä, liikkuu hyvin ja mennä vaan. Usein tulee ton someen laitettua sitä perusreenaamista vaan ja sit moni sitä kyseleekin just, että mitä mä reenaan ja onko aina niitä samoja liikkeitä, mutta perusliikkeet tosiaan ei mukana, mutta sit tulee näitä muita niin sanottuja apuliikkeitä. Ja nyt kun mulla on kaveri mukaan reenaamassa, niin tehdään vähän sirkushuveja tähän loppuun. Nyt tehdään kottikärrykävelyä. Kaveri pitää nilkoista kiinni ja toinen menee siinä, niin
Ja sit se vaan, että ei jää troikkumaan jalkoja, että itse yrittää koko ajan puristaa keskivartaloa samalla. Nyt rupeaa olemaan miehistä virta vähis. Ei enempää. Tää on itellä nyt viikon 4. treeni. Niin huominen huilataan. Maanantaina jatketaan. Eli tänään reenattiin, aloiteltiin pitkästä aikaa lajitreenit ja noita lajeja ei olekaan sitten taas tullut jumpattua viimeksi, kun silloin marraskuussa itse tuli käytyä siellä Official Strongman Games Floridas Miamissa. Sen jälkeen on ollut tätä peruskuntokautta ja sitä on tarkoitus edelleenkin vielä jatkaa, kunhan nyt vähän halusi hypistellä välissä noita lajeja. Tänään nyt sillai pitkästä aikaa, sitä hostasinkin tuohon aamulla ja videolle, että mulla on tulos, voisi sanoa, melkein tämmönen lajijulkis mukaan reeneihin nyt. Ja siinä se nyt sit istuu, paljastetaan se, että velipoika Niko on tulos nyt sit taas tekee comebackia. Ja Nikolle ei homma silloin vähän kesken tässä lajiparissa. Koko ajan silti mentiin eteenpäin, mutta työt otti vaan sitten se ajan, mikä vei. Mutta me ollaan nyt alustavasti molemmat ilmoittauduttu tuon kalotivahvimpaa, se on Torniossa. Se oli sitten 23.7. Ja kalottihan toimii karsintakilpailuun sinne Official Strongman Gameseihin. Eli joka sarjan voittaja lunastaa paikka sitten sinne Jenkkilään. Mullahan paikka sinne on jo viime vuoden näyttöön perusteella, että kaikki finalistit sai automaattisesti sinne paikka. Lähden kumminkin kisaamaan sinne, että hakemaan vähän sitä kattoa, että missä taso menee ja muutenkin hakee kilpailukokemusta sieltä lisää. Joo, painettu tuotu joka tapauksessa nyt jo, kun nimi on pistetty listaa kaikkien näiden vuosien jälkeen. Ja katsotaan nyt tosiaan, mihin pääsee. Työt edelleen vähän rokottaa todella paljon harrastamista, mutta yritetään siinä ohella vähän löytää väliä täällä reenillekin ja haetaan uudestaan tätä eloa ja katsotaan sitten, mihin ne rahkeet riittää. Ja nälkä kasvaa sitten syödessä tietysti, tässä pääsee nyt antaa päänahka siinä kaikkia vuosien jälkeen ja sitä varmasti siellä kaikki muut hakee. Ja katsotaan, mihin nyt sitten itseäsi pystyy puolustamaan siellä ja siitä sitten toivottavasti nälkä kasvaa lisää ja päästään uusiin vuosiin sen jälkeen reenaamaan ja paikka pysyy kaikki ehjän ja yrittäjyys jatkuu, mutta edelleen sitten siellä kisaurallakin päästäisiin eteenpäin. Mutta se tietysti on selvää, että näissä on loukkaantumisriskit on isot ja yritetään pysyä ehjänä, että jos niitä tulee, niin niille ei sitten vaan voi mitään. Mutta yritetään nyt pysyä ehjänä ja mitä nyt tuossa katsoin äsken reeniin, niin jos miettii, että tässä on useampi vuosi ollut, ettei ole tukkipunnerustakaan tehty ja se ei ole ikinä ollut miehen vahvuus. Ja nyt sitten kumminkin 90 kiloa tuli ihan ok ja sulla taitaa olla, mikähän sun vanha ennätys on, se on joku 110 vai? No on 100 kiloa. Niin. Mä en muista näin sitten niin. Vuosia, mutta 100 tai 105 kiloa. Joku semmonen ja nyt tuli sitten kumminkin jo melkein se, että siinä sitten tavallaan nähdään, että muillekin vaan, ketä on joskus reenannut ja sitten päättänyt jossain vaiheessa lopettaa se, niin kaikki se lihasmuisti ja kaikki, että totta kai muistakaa maltilain aloittaa ja kun rupeatte tekemään, niin kyllä se sieltä sitten taas eteenpäin menee. Tosiaan mulla oli paino tuossa vuodenvaihteessa vielä 113 kiloa. Ja nyt on paino ollut, no tänä aamusta 9.4 ja 2 aamupainoa, että tästä on vähän painoakin nyt annettu pois. Ja nyt on yritetty just tosiaan tätä peruseenikautta vaan vietää tässä, että mä näin, että tämä oli nyt tänään ensipurasu taas noihin lajeihin näiden vuosien jälkeen, että niihin ei ole nyt koskettu olleskaan. Ja nyt on vaan peruskuntoa haettu ja semmoista lihasmuistia nimenomaan lihaksi jo vähän herätelty siihen, että nyt sitten tänään kokeiltiin ja olen kyllä itse tosi yllättynyt tänään tuosta tukkipunneruksesta, että se nyt lähti noinkin kylmiltään niin heti tolleen kulkemaan, että ehkä tässä on vielä saumaa, että tässä päästään hyvään iskuukin siinä kisaan. Jopa ennätyksiä voi tulla. Tuossa on paljon muitakin kilpailijoita, jotka on niin jäänyt syystä tai toisesta sivuun. Niin nyt sitten kun ne huomaa, että alkaa taas tulee vanhoja kilpailijoita takaisin kilpakentille, niin se saattaa olla, että herättää muitakin, että pitäisikö munkin vielä. Ja sitten tavallaan Niko voi toimia siinä sitten semmoisen pioneerin ja edelläkävijän, että viedä niin sitä hommaa eteenpäin ja että saa antaa semmoista, tähän saadaan taas semmoinen niin sanottu tarina tällekin. Totta kai, ja edelleen vanhat raudat kaikki sieltä uudestaan tuli jo. Lähdetään kokeilemaan uudestaan sinne, niin ehdottomasti tsemppaa kaikki muitakin, jotka on sieltä jostakin syystä jäänyt pois. Kyllä kannattaa kokeilla, ainakin itseltä on todella hyvä vastapaino tuohon, että tosiaan töitä on tehty tosi paljon tässä välillä. Katsotaan, mikä sieltä tulee sitten. Ja
eikä siinä, en mä mitään sen enempää rupea kehuun, mut jos mestari kassaa reenata, niin ei se voi huonosti silloin mennä. Ei, se on totta. Älkää nyt lynkäkku mua siinä sosiaalisessa mediassa sit, kunhan nyt heittelee tässä. Mut tota, kiitos reenistä ja... Kiitos, tosiaan oli hyvä juu ja nyt ollaan ensi purasu otettu ja tästä on vietävä eteenpäin. Nyt toivotaan vaan paikat pysyy hyvin kaikki ehjänä, reenaillaan edelleen maltilla, vaikka hyvin näytti lähtevä käyntiin. Ja haetaan näitä kertoja tähän lisää ja sit siellä se nähdään sit kesällä, että mikä se sitten. Mies on ainakin tiukas kunnos, mutta ei tiedä, on lihakset. Kerran tässä pystyy vielä hajoamaan matkaa aikana, sitten pystyy vielä heinäkuuhun mennessä kuntoutumaan, mutta sitten kahta kertaa ei enää kestää, että sen verta kyllä on vielä. Jes, jatketaan ja palataan. Vähän lauantai-kävelyllä. Keli onko morsein? Joo. Sopiva keli valittiin tähän. Treenit tullut tehtyä ja nyt pieni palauttava kävely ja sit saunomaa ja sapuskaa naamariin. Uskokaa tai älkää, kesä on tulos. Aurinko paistoi just. Joo, puolisen tuntia sit paisto. Onko hyvää? Oh. Onko? On. Ei aina voi onnistua. Jaa, rupean taivaalle ja lopuillaan ja ehkä tämmönen yhteenvedon aika. Ja tota, mun nyt enää tässä nollataan vähän päätä ja mulla on herkkui niistä, mä puhuinkin aikaisemmin, että mitä karamelliystävä mä en oo. Mut mulla on tietty juttu, mistä tykkää. Jäätelö. Jäätelö on semmonen, että sitä tulisi kyllä syötyä. Tänään mulla ei ollut jäätelöä, mutta tota, Anoppi oli leiponut mulla pullaa. Se on ihan huippuu. Ja tota, sen parempaa jokkaan kuin pullaa ja kahvia. Tai lämmin pullaa ja kylvää maitoa. Ja yksi suurimpia herkkuja. Sitten tota, hot chili. Sipsit meni testiin. Mä oon tommonen tulisen ruoan ystävä ja tykkään aina, että siinä ruoassa pitää olla potkua ja hyvin mausteita. Ja tota, tämmönen nyt oli löytetty lähikaupasta. Ja oli vielä miinus 30. Ai että se lämmittää sitten mieltä. Ja tota, jos tämä pussiverran tässä sitten söisi, niin olisi taas viikon herkuttelu tohi. Mutta tota, treenistä sen verran, että treeni kulki hienosti. Ja oli mahtavaa saada oma velipoikasin mukaan treenaamaan. Kiitos heitä kaikille, jotka on jaksanut seurata. Ja olisiko tämä nyt sitten toinen tuotantokausi, kun lähtee nyt pyörimään. Ja pistäkää heidän kanavaa tilaukseen ja yritetään nyt taas ole aktiivisia ja tehdä videoita ja päivittää somea. Pitää te ajatasalla, missä mennään.